Иста в эфире, я снова в строю. Из новостей я контент создаю с иронией дерзкой, без скуки и лжи. Видео смотришь, ставь лайк, поддержи. Дорогие друзья, я приветствую вас из солнечной, шучу, Финляндии. Благодарю всех за интерес к моему каналу. Особое спасибо за лайки и комментарии. И, конечно, отдельное спасибо моим постоянным зрителям за поддержку. Спасибо, друзья! Рада всех видеть у себя в гостях. Я подготовила небольшую нарезку финских новостей. Кому интересно, пожалуйста, проходите, присаживайтесь, устраивайтесь поудобней. В Финляндии опять ужасное происшествие в школе. В результате нападения с ножом в школе в Пирккала пострадали 3 ученицы младше 15 лет. Подозреваемый ученик той же школы задержан. Не все благополучно в датском королевстве. Такие дикие случаи повторяются все чаще. Разрешите представить. Пааво Väyrynen. Опытный финский политик, занимал посты министра иностранных дел, был министром торговли и развития, министром труда, министром образования, заместителем премьер-министра Финляндии, бывший член парламента Финляндии, то есть человек опытный и компетентный. Предлагаю послушать фрагменты его интервью, касающиеся вступления Финляндии в НАТО, закрытие границы и отношений с Россией. Keskusteluhan on sillä tasolla, että se kuka puhuu rauhaa, niin on yhtäkkiä Venäjän mielinen. Tämä on ihan tuolla korkeimmassa johdossa jopa. Kallas tämmöiset näin niin kuin nimittelee edustajia ja meppejä semmoiseksi, että niin kuin puhuu rauhan puolesta, niin ei te olette Venäjän mielessä, että puhutte, niin kuin pelaatte Venäjän pussiin. Varmasti näin, että pelataan Venäjän pussiin, mutta onko tässä mitään vaihtoehtoja muuta kuin rauhaa? No ei ole. Tämä on hyvin murheellinen tilanne, että hyvin monet tahot haluaisivat tätä sotaa pitkittää ja jatkaa ja lisätä tukea Ukrainalle siinä toivossa, että tilanne Ukrainan kannalta paranisi, mutta ei mikään ulkoinen apu voi olla niin ratkaiseva, että tilanne paranisi. Että ukrainalaisten kannattaisi nyt vihdoinkin tyytyä siihen sopimukseen, mikä saatavissa on. Natosta puheen ollen, Suomikin liittyi NATOon. Miten sä näet tämän NATO-kuvion? Tämähän on pitkä prosessi. Mehän nyt ajatellaan vaan siitä 22 ja sitten asiat eteni todella nopeasti, kun oli kuulemma Venäjä hyökkäämässä tänne. Otetaan lyhyt kysymys tähän heti alkuun, niin päästään sitten siihen NATO-asiaan. Oliko Venäjä hyökkäämässä tänne 22? Mihin? Suomeen. Ei tietenkään. Hyvä. Näin kuitenkin kerrottiin. Mennään kohta tarkemmin siihen. No itse asiassa silloin tasavallan presidentti ja puolustusvoimain komentaja hyvin selvästi totesivat, että Suomeen ei kohdistu minkäänlaista sotilaallista uhkaa, eikä sellaista ole näköpiirissäkään. Se oli aivan totta. Nythän Sauli Niinistö on äskettäin TV-haastattelussa itse asiassa kuultuna ohjelmassa kertonut mielenkiintoisia asioita, miten tapahtumat ovat edennyt. Hänhän kertoi, että silloin helmikuun lopulla 2022 hän päätti, että ryhdytään antamaan Ukrainalle tappavaa aseistusta. Ja hän tässä haastattelussa totesi, että tämä liittyi hänen aikaisempiin vuoden 2018 presidentinvaalien yhteydessä esittämisen lausuntoihin. Hän silloin sanoi, että NATO-jäsenyyttä pitää hakea, jos Venäjä alkaa pitää Suomea ja Euroopan unionia samanlaisena uhkana kuin NATOa. Ja nyt hän tässä haastattelussa totesi, että kun Suomi päätti ryhtyä antamaan tappavaa aseistusta Ukrainalle, se tarkoitti sitä, että suomalaisilla aseilla tapetaan venäläisiä, ja tämä aiheuttaa sen, että Venäjä pitää meitä vihollisena. Ja tämän takia pitää hakea NATO-jäsenyyttä. Tämä on hyvin mielenkiintoinen lausunto. Myöskin on julkisuudessa ollut tietoja siitä, että Ukrainan aseistaminen oli ehtona sille, että Suomi pääsisi NATO-jäseneksi. Sehän eteni hirveätä vauhtia siinä kohtaa, kun me ollaan tiedetty, että Sanna Marinin sen aikainen pääministeri ei ole hirveän suopeasti suhtautunut NATOon aikaisemmin, ja nyt se yhtäkkiä käänsi niin kuin muutamassa viikossa ihan täysin takkisa siinä asiassa. Menikö NATO-prosessi näin suomalaisittain katsottuna hyvin? No eihän se mennyt hyvin. Eihän tästä asiasta käyty oikeastaan lainkaan keskustelua. Se oli hyvin keskusjohtoinen prosessi, jolla tämä kaikki hoidettiin. Mitä Sanna Mariniin tulee, niin hänhän on jälkikäteen kertonut, että hän jo vuosia aikaisemmin oli päättänyt ryhtyä kannattamaan NATO-jäsenyyttä. Että tässä on hyvin monenlaisia tietoja liikkeellä. Mutta tämähän ikävä kyllä tämä NATO-jäsenyys niin kuin on kytkeytynyt Yhdysvaltain sisäpolitiikkaan siinä mielessä, että Donald Trumpillahan oli
ensimmäisellä presidenttikaudellaan pyrkimys jo silloin parantaa Venäjä-suhteita, mutta kongressin enemmistö tämän esti. Kun sitten Joe Biden tuli presidentiksi, niin ryhdyttiin rakentamaan tätä uutta kylmää sotaa, ja Suomi lähti siihen mukaan tämän sijaissodan osapuoleksi, aseistamalla Ukrainaa, hakemalla NATO-jäsenyyttä. Ja nythän tilanne on aika erikoinen, että tällä Ukrainan aseistamisella ja NATO-jäsenyydellä on synnyttänyt tilanteen, josta Sauli Niinistö sanoi, että Venäjä pitää nyt meitä vihollisenaan. Ja toisaalta me olemme liittosuhteessa Yhdysvaltojen kanssa, joka pyrkii nyt rakentamaan yhteyksiä ja yhteistyötä, jopa ystävyyttä Venäjän kanssa. Tässä me nyt olemme hyvin, hyvin omituissa tilanteissa. Ja meidän oma tilanteemme on aika erikoinen, että meillä ei ole minkäänlaisia yhteyksiä Venäjään, ja samaan aikaan meidän tärkein liittonaisemme Yhdysvallat aktiivisesti omia yhteyksiä ja yhteistyötä kehittää. Olenkin esittänyt, että pitäisi viipymättä kokeilla mahdollisuutta saada tuo itäraja avautuksi henkilöliikenteelle. Sehän on hallituksen julkilausuttu tavoite, että jossakin vaiheessa sitä voitaisiin kokeilla. Nyt kannattaisi kokeilla, koska on tiettyjä viitteitä siitä, että Venäjä saattaisi olla valmis palaamaan siihen vanhaan käytäntöön, että he estävät rajalle pääsyn sellaisilta henkilöiltä, joilla ei ole asianmukaisia asiakirjoja rajan ylittämistä varten. Suomen ja Venäjän keskusteluyhteys on täysin poikki korkeimmalla poliittisella tasolla. Pitäisikö Suomen aloittaa keskustelu Venäjän kanssa? No jossakin vaiheessa keskustelu on aloitettava. On tietysti erilaisia tasoja, joilla voidaan toimia. Tasavallan presidentti, pääministeri, ulkoministeri, ulkomaankauppaministeri ja sitten korkeat virkamiehet. Mutta tämä nyt olisi erittäin helppo siinä mielessä tämä rajan avaaminen, että sehän ei perustu pakotteisiin, vaan se on Suomen oma päätös. Viron ja Norjan kautta kyllä Venäjälle pääsee rajoitetusti, mutta kuitenkin. Ja kyllä Suomen kannattaisi nyt ensitilassa kokeilla, että olisiko tämä mahdollista, että henkilöliikenne ainakin osittain voisi palata. Vaan nyt täytyy muistaa, että kaiken kaikkiaan Suomi on eniten kärsinyt Venäjää vastaan asetetusta pakotteista ja Venäjän vastapakotteista. Ja kun pakotteita päästään purkamaan, Suomi on suurin hyötyjä. Meillä on nyt valtavia ongelmia talouskasvun ja työllisyyden ja valtiontalouden ja muiden taloudellisten seikkojen vuoksi, niin hyvin helppo ja nopea tapa korjata tilannetta olisi se, että sitä mukaan kuin mahdollista tätä yhteistyötä pyrittäisiin palauttamaan. Siinä on tietysti pakotteet, jotka rajoittavat toimintaa, mutta vähitellen niitä pakotteita todennäköisesti tullaan purkamaan. Ja kysymys on myöskin siitä, miten näitä pakotteita tulkitaan. Suomihan on tulkinut niitä kaikkein tiukimmin. Ja totta kai Suomen täytyy nyt seurata kansainvälistä kehitystä ja katsoa, että missä vaiheessa on mahdollista tässä edetä. Miten sä näet median roolin tässä koko Ukrainan sodan aikana? Kuinka iso rooli medialla on ollut tähän kaikkeen yleiseen mielipiteeseen, koska näin isoa Venäjän vihaa mä en ole ainakaan Suomessa nähnyt koskaan. Aina se on ollut vähän semmoinen mörkö, mutta nyt on niin kuin ihan todellista vihaa. Suomessahan on ollut vallalla sotapropaganda ja tiedotusvälineissä on hyvin yksipuolisesti käsitelty Ukrainan tapahtumia ja muita kansainvälisen elämän tapahtumia. Ja sitten kun jotkut, kuten minä, ovat yrittäneet objektiivisesti ja puolueettomasti kertoa asioista, niin meidät on leimattu putinisteiksi ja Kremlin agenteiksi. Se on ollut hyvin, hyvin, hyvin ikävää. Ja myöskin suoranaista sotasensuuria on esiintynyt, että sosiaalisessa mediassa minunkin blogikirjoituksiani on poistettu ja sensuuri on iskenyt ilman, että siihen olisi ollut mitään asiallisia perusteita. Mutta tilanne muuttuu, kun Ukrainaan saadaan rauha palautetuksi. Suurella innostuksella odotan sitä tilannetta, että päästään jälleen asiallisesti keskustelemaan asioista ja vaikuttamaan päätöksentekoon. Sosiaalisessa mediassa törmää paljon kirjoituksia, että ihmiset ihan oikeasti pelkää vieläkin, että sota syttyy Suomeen. Syttyykö Suomeen sota? Ei sellaista ole näköpiirissä. Ei nytkään, vaikka tilanne on tietysti siinä mielessä huonompi, että Sauli Niinistön luonnehdinnon mukaan Venäjä pitää nyt meitä vihollisenaan, mutta ei kuitenkaan sotilaallisen hyökkäyksen uhka ole näköpiirissä. Tähän loppuu vielä, mitä Suomen pitää nyt seuraavaksi tehdä ulkopolitiikassa, että tämä tilanne alkaa rauhoittamaan? No, pitäisi tietysti tukea tätä Yhdysvaltain ja Venäjän prosessia, jossa haetaan rauhaa Ukrainan sotaan. Se on Suomen kannalta katsottuna äärimmäisen tärkeää, että nopeasti saadaan aikaan aselepo, tulitauko, aselepo ja rauhanneuvottelut. Ja
tässä mielessä on tärkeää tukea tätä Venäjän ja Yhdysvaltain neuvotteluprosessia, tai tarkemmin sanottuna Yhdysvaltain prosessia, jossa Yhdysvallat käy erikseen keskusteluja Venäjän ja Ukrainan edustajien kanssa ja pyrkii saamaan nämä yhteiseen neuvottelupöytään ja sopimaan asioista. Ссылка на полную версию интервью смотрите в описании под видео. В свете новой социальной политики в Финляндии решили, что если ты бедный, ты просто ленивый. И решили, хватит баловать ленивцев. Правительство планирует новые ужесточения по минимальному пособию на проживание, тоиминтулотуки. Цель – сэкономить 74 миллиона евро в год и сократить число получателей вдвое. Потому что, видимо, если у тебя нет денег, значит, ты просто недостаточно стараешься быть богатым. В 2024 году было выплачено базовых пособий тоиминтулотуки на 825 миллионов евро. Что предлагают? Снизить базовое пособие для одиноких взрослых и совершеннолетних, живущих с родителями, минус 3%. Для других совершеннолетних минус 2%. Например, ты живешь один, тебе больше 18, получишь на 17 евро 80 центов меньше в месяц. Уберут священный лимит в 150 евро. Если раньше ты мог немного подработать, и эти 150 евро не учитывались при расчете пособия, в будущем любая заработанная копейка или вспоможение будут приниматься во внимание. По статистике, чаще всего базовое пособие получают одинокие мужчины и молодежь в возрасте от 18 до 24 лет. Видео смотришь, ставь лайк, поддержи. Финское правительство придумало, как оживить экономику. Нужно пустить в дело капитал, связанный в стенах, то есть квартиры пенсионеров. У тебя есть жилье без долгов? Пора сделать его залогом в обмен на немного наличных. Выплатил ипотеку? Молодец! Возьми еще одну, поживи красиво. А через 10 лет, это уж как получится. Добро пожаловать в мир обратной ипотеки, или, как это по-фински называется, käänteinen asuntolaina. Ты берешь кредит под свою или уже почти свою квартиру. Можно получить до 50% от рыночной стоимости жилья. Срок кредита до 10 лет. Каждый месяц банк выплачивает тебе оговоренную сумму. Ты платишь только проценты. А в конце срока либо гасишь долг полностью, либо банк продает твою квартиру. Весьма удобно, если ты не планируешь пережить заем. Правительство предлагает провести исследование, как популяризировать обратную ипотеку среди граждан старше 70 лет. Рассматриваются варианты государственных льгот по процентам и гарантии, чтобы все выглядело не как афера. Основной мотив – освободить капитал мертвым грузом, лежащим в недвижимости. Пусть старики тратят свое жилье на экономику, на товары, услуги, налоги, или хотя бы на лекарства. Банки обеими руками «за», ведь это новое поле для кредитования. Клиент может, например, оплатить капитальный ремонт дома, пока тот не рухнул, или оплатить лечение, или сиделку, или переезд супруга в дом престарелых. Рвануть, наконец, куда-нибудь в кругосветку, пока держишься на ногах. Или просто получать доплату к пенсии каждый месяц. А в чем подвох? Через 10 лет придется либо выплатить, либо продать квартиру. И все время ты платишь проценты, но не основной долг. Нет. Проценты в итоге выходят выше обычных. И главное, постепенно можно потерять жилье, ради которого ты отработал десятки лет. В итоге банк в выигрыше. Ты в своем доме, но, возможно, уже не как собственник, а как арендатор. Товарищи ученые, доценты с кандидатами, новости для вас. Финляндия открывает двери для иностранных ученых.
Финский национальный совет по образованию предоставляет стипендии в размере 1900 евро в месяц для иностранных аспирантов, желающих провести исследования в Финском университете. Программа открыта для всех национальностей и всех областей науки. Ссылка на экране. Университет Хельсинки планирует в этом году открыть 118 новых позиций для аспирантов. В прошлом году на аналогичные позиции было подано 937 заявок от представителей 80 стран. Большинство заявителей – граждане Финляндии, но также поступило много заявок из Китая, Пакистана, Индии и Италии. Отобранные кандидаты представляли 38 стран, из них 59% – это женщины. Почти 3/4 отобранных получили степень магистра в Финляндии. Исследовательский совет Финляндии РСФ планирует выделить 50 миллионов евро в рамках программы «Профи-9», направленной на стратегическое развитие университетов. Эти средства будут использованы для найма иностранных исследователей в финские университеты в период с 2026 по 2030 годы. Цель – усилить научный потенциал страны и повысить качество исследований за счет привлечения ученых из-за рубежа. Ну, а на этом у меня все, дорогие друзья. Я с вами прощаюсь. Благодарю за внимание и до новых встреч. А теперь я с вами прощаюсь. За внимание я благодарю.